Vaan yksi elämä, vaan yksi raita. Samuel Lindema, Joensuusta sitten piste mukaan. Aika vaiherikas matsi, kerro vähän fiiliksi. No siinä heti alussa jouduttiin vajaalle, että se oli vähän epäonnekas tilanne. Mutta sitten ekalla puolella varsinkin niin saatiin yllättäen hyvinkin pidettyä palloa ja saatiin sitä kautta vähän painetta luotu niiden päähän. Sitten toiseen puoleen niin vähän vaihdettiin taktiikkaa, sitten puolustettiin. Ei ne nyt hirveästi päässyt pahoille paikalle, että oltiin ihan hyvin handlattiin ne, mutta sitten se yksi tilanne ja siitä maali. Että harmittaa tosi paljon, että täältä Joensuusta olisi se 3 pistettä ollut mahdollista saada. Niin kuin, että ja joukkueen puolesta niin harmittaa tosi paljon. No tultiin hakemaan 3 pistettä, mutta siihen nähdään, että joudutaan alivoimalle noin aikaisin. Niin voitettu piste kuitenkin, vaikka tuntuukin tällä hetkellä hävityltä, kun tuli niin lopussa tasoitus. Mutta hyvin puolustettiin vajalla ja harmittavasti kaveri sai sitten loppuun varmaan. Niin, mitäs siinä maalissa? Oli painava veto siitä boksin kulmalta ja vähän saat käsikin väliin. Joo, oli painava ja painava laukaus ja sain vähän käsiä väliin. Mun mielestä tuli meidän puolustajan puikoista, mutta en ole ihan varma, että olin sinne sitten vähän siirtynyt enemmän takakulmaan. Niin sitten siihen jäi pieni rako siihen etukulmaan ja valitettavasti pallo meni maaliin. Niin, se punainen kortti muutti aika paljon sitä pelin luonnetta. Joo, ehdottomasti. Että aina voi jostella, että jos ei sitä olisi tullut, niin ehkä silloin olisi saatu enemmän sitten paikkoja ja hallittua sitä peliä. Mutta sitten kun punainen kortti tuli, niin totta kai se vähän verottaa sitten siitä. Joutuu juoksemaan vähän enemmän, niin toisella puolella sitten näkyy varmasti. Niin, vaikka se maali tuli lopussa, mutta paine siinä alkoi kasvaa, mutta tilanne oli kuitenkin hyvin kontrollissa. Joo, että siinä että ei ne nyt hirveästi, jos ne keskitti, niin sitten ei ne itse niihin palloihin oikein päässyt. Ne yritti murtautua siitä laidasta silleen, että siitä vähän lähempää jotain maata pitkin kesää, mutta nekin saatiin aika pitkälti hyvin blokattua. Mutta sitten just se, että sen kerran, oliko se kulman jälkitilanteesta sitten pääsi siitä, vaikka monta kertaa saatiin hyvin ne puolustettua, niin siitä sitten kerran onnistui. Varsinkin toinen jakso, kun otettiin ehkä vähän passiivisempi lähestymistapa, mikä mun mielestä toimi tosi hyvin, että Oltiin alhaalla ja keskusta oli tosi tukittu, että ei ne niinku hirveän monta paikkaa saanut. Että ekalla puolella oli muutama, mutta toiselta puolelta en suoraan sanottuna muista ihan hirveän montaa omaa torjuntaa esimerkiksi. Että hyvin puolustettiin ja pidettiin vastustaja siellä muiden ulkopuolella. Sitten Musa vastaa seuraavaksi. Joo. Mitä ajatuksia siitä? Joo, no Musa luonnon Nurmelle. Varmasti tulee taas kerran aika kova kamppailu, että siellä Luonnonnurmella niin siellä on vähän voi olla vaikea pelaa ihan maata pitkin, että siellä on ihan fyysinen pelitulos ihan varmasti. Minuuttia pelattu ja punainen ei nyt ollut ihan, että mitä oltiin Joensuuhun ajateltu, mutta siihen piti reagoida ja otettiin sitten jääskärikun hyökkäys pois ja mentiin se, muutettiin peli tai formaatiota siis kentällä ja lähdettiin katsoa, että miten se tilanne sitten edistyy. Ja eka puoliaika kuitenkin oltiin ihan hyvin mukana ja pystyttiin iskeäkin hyökkäyksiä ja päästiin sitten 1-0 johtoon. Toka puoliaika oli sitten tietoinen valinta, että mentiin matalampaan blokkiin ja tiedettiin, että joudutaan puolustamaan paljon ja tiedettiin, että annettiin vastustajalle se pallonhallinta. Mutta uskottiin kovasti, että pystytään puolustamaan loppuun asti. Lähellä se oli tänään, mutta ei riittänyt. Siinä mielessä niin kuin jäi 2-0 fiiliksi. Okei, 90 minuuttia vajaalla, niin pitäisi piste maistua. Mutta sitten nälkähän kasvaa syödessä ja kun tulee yliajalla se tasoitus, niin vähän jäi sellainen, että enemmän olisi ollut olettavissa. Joo, puoliajalla tosiaan muutitte aika reippaasti myös, niin kuin sanoit, että tuli isoja toppareita sinne. Odotitteko, että Jippo pelaa keskityksiä paljon vai mistä tämän kohkaan alakerran? Se topparin koko ei siihen niin kuin meidän vaihtoon vaikuttanut. Me tiedostettiin, miten Jippo pelaa ja me haluttiin
haluttiin, että me pystytään niiden wingbackkejä puolustamaan leveämmällä niiden laitapelaajia. Nyt me tarvitaan viiden linja siihen ja siis ei oli sitten meidän topparivalinta tai vaihtoehto. Niin tietysti tuli pituutta sinne boksiin, mutta ei se sen takia tullut kentälle, että se on iso. Okei. Kalle Multanen, onko jotain ongelmia pelikunnossa? Tuli vasta viimeisillä minuuteilla sarjan tähtihyökkääjä monelta vuodelta. Ei ole mitään ongelmia, että on ihan täydessä kunnossa. Riku Jäskä sai viime ottelussa aloitti pelin ja sai loistavan onnistumisen siihen ja pelasi vahvasti, niin on ihan luonnollista, että se jatko tässä pelissä. Nyt jouduttiin se ottaa jo viidennellä minuutilla pois. Tehtiin valinta, että sitten kun ollaan vajailla, niin Steven oli ehkä enemmän sitten semmoinen pelaaja, mitä me haluttiin pelottaa silloin kärjessä. Joo, ja on ehdottomasti vaarallisempi pelaaja. Toki Jääskään maalintekijä myöskin. Joo, kommentoipas vielä niin kuin tuo määrä varoituksia, että minkälainen peli tämä nyt sitten oli sun mielestä? No eihän tämä niin kuin silleen ollut mitenkään ruma peli. Varoitukset antaa siinä mielessä vähän väärän kuvan, että just tunteet oli pelissä ja suurin osa varoituksista, tai ainakin muutama tuli sit protestoinnista ja semmosista tilanteista, ei niinkään mistä rumista taklauksista. Ei tässä semmoinen ruma peli ollut, mutta punainen kortti siinä alussa tietysti määritteli jo sit suunnan, että mitä tulee tänään näkemään.